Morjens. Jutellaan ihan hetki aseen huollosta ja erityisesti putsaamisesta. Tämä video on suunnattu sellaisille, jotka ei ehkä kovin kauan ole harrastanut ampumista. Eka oma ase on ollut ehkä vähän aikaa. Ja puhdistusopit on tullut joskus aikanaan Intistä. Lupaan, että tulossa on parempaa oppia kuin Intissä, koska mulla on ainakin muutamaan juttuun käskyjen sijaan ihan perustelut. Mä en ole tässä asiassa mikään auktoriteetti ja tämän esittelyn jälkeen ota selvää, haasta vapaasti ja hae parempia lähteitä. Mä oon tehnyt tätä, tutkinut, harjoitellut ja lukenut tästä aiheesta, mutta en mä ole mikään aseseppä. Miksi? Aloitetaan ihan just välineistä, mutta ihan alkuun ensimmäinen perustelu. Miksi asetta putsataan? 1. Jos ase on niin likainen, että siitä tarttuu kaikkialle, niin totta kai putsataan. 2. Jos ase ei toimi kunnolla tai sitä muuten pitää huoltaa, asiat liikkuu ja kiinnittyy paremmin, kun siellä ei ole mitään havuja tai karstaa välissä. Tämä sisältää sen, että jos tietää, että siellä on soraa, sorsa tai sopulinpesä ja seuraukset pelottaa. 3. Jos aseeseen päätyy jotain syövyttävää myrkkyä, kuten esimerkiksi vettä, märkäase pitää kuivata ja merimeren tapauksessa pitää jopa huuhdella. Ase ei ole heti pilalla, jos se kastuu, mutta kosteus ennen pitkään ruostuttaa sen. Tarvitseeko sitä asetta putsata sitten joka laukauksen, ammunnan, päivän, kuukauden vai vuoden välein? Jos se on kuiva, toimii eikä sottaa, niin ei tarvitse. Jotkut on tästä tosi tarkkoja, jotkut nauttii siitä putsaamisesta ja jotkut vaan odottaa sitä ensimmäistä häiriötä. Noissa kisakireissä peleissä ja semmosissa, jotka sottaa erityisen paljon sisälleen, niin kuin vaikka piekkareissa, huoltoväli on vähän pienempi. Suosittelen käsittelemään likasta asetta hanskat kädessä. Mä käytän myrkyttömiä aineita puhdistukseen, mutta aseen sisälle päätyy nalleista, ruudista ja kaikesta lyijyä ja myrkkyjä. Lyijy tekee hitaasti tyhmäksi ja kunnon altistus pilaa koko elämän. Se on sellaista kamaa, että jos sitä on käsissä, sitä on kohta elimistössä. Tyhmyys on vähän niin kuin kuolema, että sitä ei pysty itse huomaamaan, mutta ympärillä olevat ihmiset kärsii. No mitäs aineita meillä sitten on? Lähdetään järjestyksessä liikkeelle, kun meillä on ensin likainen ja ehkä lämmin ase, ja siitä edetään puhtaaseen aseeseen, joka on valmis radalle tai kaappiin. Mulla on tässä jotain tuotteita, joiden merkeillä ei ole kauheasti väliä, vaan nämä löytyy kaupasta. Näissä on yleensä kovat markkinointipuheet ja kovat hinnat sen mukaan, mutta lopputulos on kuitenkin suhteellisen puhdas ja kohtuullisesti voideltu kone. Puhdistusaine. Nyt on ensimmäinen aine, jota ei Intissä erikseen tule vastaan. Tämä ei ole mitenkään absoluuttisen välttämättömättä, mutta nämä yleensä on sellaista ohutta luirua, joka läpäisee paremmin kuin sellaiset aineet, jotka on tehty pääasiassa voitelemaan. On yleisempää puhdistusainetta ja erityisesti karstaa läpäisevää ainetta. Mä kuvittelen, että tämä jälkimmäinen oikeasti toimii vähän paremmin karstaan, mutta ilmankin on tullut homma hoidettua. Mikään puhdistusaine ei toimi ilman aikaa, sen tehtävä on valua kaikkiin väleihin ja irrottaa kuonaa, anna sille joku vartti, puoli tuntia, tunti tai jotain. Jos sä oot radalla, sulla on lämmin piippu ja haluat ennakoida vähän helpompaa puhdistusta, mieti tarkkaan, aiotko sä nyt oikeasti puhdistaa sen aseen sitten. Jos saattaa jäädä tekemättä, niin laita mieluummin öljyä, koska puhdistusaine poistaa ne edelliset öljyt ja jättää huonosti liukuvat pinnat jälkeensä. Tämän aineen vaikutuksen jälkeen tulee sitten mekaaninen puhdistus. Voitelu eli rasvat ja öljyt. Toinen aine, joka ei tule Intissä vastaan, on rasva. Ihan niin kuin voi ja öljy käyttäytyy vaikka leivän päällä ihan eri tavalla, niin nämäkin. Voi jää siihen pinnalle ja öljy luurahtaa sitten kaikkiin väleihin. Jos käytät pelkkää öljyä, niin saat lisätä sitä koko ajan, koska se pakenee paikalta. Rasvaa käytetään liukupinnoille. Vaikka kiillotettu metalli sinänsä näyttää silmään sileeltä, se ei koskaan ole täysin sileä. Voitelun tarkoitus on muodostaa sellainen patja, jonka päällä karkeat metallipinnat kelluu toistensa yli. Rasvat kestää puristusta paremmin ja siksi ne jää kerroksiksi pinnalle paremmin kuin öljy. Öljy läpäisee ja pääsee uimaan paikkoihin, joihin rasva ei pääse. Rasvaa voi levittää ihan vaikka sormella kaikkiin sellaisiin pintoihin, joissa metalli ottaa metallia vasten. Nämä kohdat alkaa käytön myötä kiiltää, joten ne on helppo tunnistaa. Monet asesepät sekoittaa öljyä ja rasvaa, jolla semmoista puolijuoksevaa voitelua leviää itsekseen useampiin paikkoihin.
Ase ei ole vaatimuksiltaan hirveän erityinen kone. Se pitää toimia luonnollisessa pakkasessa, kosteudessa, kuumuudessa ja niin edelleen, mutta vaikkapa auton moottorissa räjähtelee paljon useammin ja kuumemmin kuin sellaisessa aseessa, johon siviilikin saa luvan. Elintarviketeollisuudessa käytettävät myrkyttömät aineet riittää aivan hyvin, ja noissa usein hienoissa ja kalliissa aserasvoissa saattaa olla esimerkiksi lanoliinia eli lampaanrasvaa tai kookosöljyä mukana. Muut aseen pinnat tykkää pienestä rasvakerroksesta ruosteen varalle ja kiiltäähän se mukavammin, mutta muuten mikään liikkumaton osa ei tarvitse mitään erityistä öljykylpyä. Jos kyseessä on joku ihan uusi ase, jossa on vielä varastorasvat tallella, niin sehän vasta on jankkia tavaraa. Mutta sekin ohenee ihan puhdistusaineilla, öljyllä tai millä vaan, ja osa nyt vaan ihan ampuu sen pois. Näillä aineilla meillä on puhdas ja voideltu ase. Jos on menossa radalle heti tai huomenna, piippu voi jättää kuivaksi. Kaappia varten voi laittaa vähän öljyä piippuun, jonka voi pyyhkäistä pois ennen ammuntaa. Tuleehan se öljy pois sieltä ampumallakin, mutta ainakin savuttaa vähemmän. Ensi kerralla voidaan käydä näitä muita kilkuttimia läpi, mutta nyt tuli jo ihan tarpeeksi pölistyä.